No niin, kumaretta, ekana kun tulee, sitä taamelle pitää kumaretta jo. Otetaanko me poloville mennä ekana? Mitä me tehdään? Sitten, sein! Kumaretta kumppanille ja sitten ohjaajalle. Eli nakit näitä kumaret. Mitkä se siinä kun nakit? No niin. Kumaretta vielä kerran ottareena. Eli tänään on vuorossa se jodantsuki, eli otetaan suojaus pois ja sitten lyödään tuonne leuan suuntaan. No näytän vaikka. Ruppaa jönni sinne noin vaikka. Mutta olis se nopeeksi. Mä näytän vaan sulle. Noin päin kädet. Oikea käte. Täältä lähdetään, otetaan suojaus pois. Kiitoksia, kumarustetaan tosi. No niin.